hyppy. Vielä on myös Holly Bradshaw, Jekaterina Stefanidi aloittamatta. Bradshaw pitäisi avata 4-5-10. Stefanidi sen sijaan odottelee vielä ennen kuin haluaa aloittaa hyppäämisen. Kion Romarin Ranskasta. Hän odottelee vuoroaan. Vielä ei ole lupa aloittaa. Seiväshyppy karsinta. Sitä vielä jatketaan pitkän kaavan mukaan. Pilvamurto on siis ulkona. 4-2-5 oli liikaa tänään suomalaiselle. Sidorova Tsuk, mala 5 on nähty. 4-50 ylityksiä. Bengtson ensimmäisellä pudotus. Sekin seurattiin ja on myös Kirjakopoulu, toinen kreikkalaishyppääjä, mitaliehdokas mahdollisesti myös. Hänkin vielä karsinassa mukana. Ja nyt sitten hyppylupa on annettu. Ja ranskalainen pääsee kokeilemaan 4.50. Ennätys on hyvä, 4.73 hänellä tältä kaudelta. Ja nuoresta hyppäistä edelleen on kysymys, kun 23 vastaa ikää hänellä. Lähestyy hyppypaikkaa ja siitä ilmoja teille ja yli menee. Ei yhtä ilmavaa kuin Sidorovalla, mutta hyvä hyppy joka tapauksessa. Menee seuraavaan korkeuteen. Saumaa oikeasti nyt on, jos ajatellaan tavoitteena päästä MM-kisoihin ehdottomasti ensi syksynä. Emmo Lakalle, mihin potentiaali riittää, mitä luulet? Sä hyvin tarkasti pystyt vierestä Jyväskylästä seuraamaan. No, rajoja on turha asetella. Elmo on itse puhunut, että miesten suomennätys, Artsi Brykkären suomennätys ulkoradoilla on yksi sellainen maali, ja en mä näe mitään esteitä, että mikä ettei mies voisi sinne mennä. Elmohan viimeistelee tällä hetkellä graduaa ja tehnyt opintoja aika tiiviisti urheilun ohella, ja on koko ajan